Tässä opetusvideossa esittelemme liman imun suusta ja nielusta aikuiselta. Ennen toimenpiteen alkua varataan seuraavat välineet esille. Imun suorittamista varten tarvitaan imulaitteisto. Valitaan läpimitaltaan pienin mahdollinen imukatetri, jolla imettävä erite irtoaa. Imukatetrin ja laitteiston välille tarvitaan Y-yhdistäjä. Katetrin huuhteluun käytetään 0,9% keittosuolaa tai steriiliä vettä. Imun suorittaja suojautuu roiskeilta kertakäyttöisellä muoviesiliinalla, tehdaspuhtain hanskoin, suunenäsuojaimella sekä tarvittaessa suojalaseilla. Potilas suojataan kertakäyttöisellä vuoteen suojalla ja potilasta pyydetään sulkemaan toimenpiteen ajaksi silmänsä tai suojataan silmät suojalaseilla. Potilas on selällään vuoteessa. Vuoteen päätyä kohotetaan 30–40 astetta. Tällä minimoidaan aspiraatioriskiä. Toimenpide aloitetaan selittämällä potilaalle, miksi toimenpide tehdään ja miten toimenpide etenee. Desinfioi kädet. Pue kertakäyttöinen esiliina. Tehdaspuhtaat käsineet. Suunenäsuojain ja suojalasit. Suojaa potilas. Poista imukatetrin suojapaperi ja tartu toisella kädellä imukatetriin. Muista, että et voi koskea siihen osaan imukatetria, joka viedään potilaan nieluun. Varmista imulaitteen oikea teho 10–20 kilopaskalia imemällä imukatetrilla huuhtelunestettä. Kostuta imukatetri keittosuolalla tai steriilillä vedellä. Vie imukatetri potilaan suuhun ja nieluun niin, että Y-yhdistäjä on avoimena, jolloin imukatetrissa ei ole vielä imua. Imun aikaan saamiseksi sulje Y-yhdistäjä. Ime potilaan nielua ja suuta korkeintaan 10 sekunnin ajan. Näin ehkäiset potilaan hypoksiaa ja rasitusta sekä limakalvojen vaurioitumista. Imukatetria viedään nielusta tasaisella vedolla pois imun ollessa päällä ja samalla imien varovasti nielun eri osat. Katetria ei saa liikutella edestakaisin hengitysteissä. Toimenpiteen jälkeen imuletku huuhdellaan imemällä keittosuolaa tai steriiliä vettä katetriin. Imukatetri irrotetaan imulaitteesta ja kierretään rullalle toisen käden sormien ympärille. Suojakäsine poistetaan siten, että katetri jää käsineen sisään. Laita käytetyt välineet suoraan jäteastiaan ja desinfioi kädet. Tarkkaile potilaan vointia ja siisti hoitoympäristö. Varmista, että imuvälineistö on valmiina seuraavaa imukertaa varten.